Budjettiriihessä päätettiin, että Suomi lopettaa velaksi elämisen 5 vuoden päästä, myös tänäkin vuonna. Koska 10 tonnin älytaulu oli edelleen huollossa, riihessä luennoitiin flappitaulun kanssa. Iltalehden mukaan Juha Sipilä ja flappitaulu oli parasta pitkään aikaan, mikä kertoo paljon Suomen lamakauden vakavuudesta. Taulua katsomalla ei tiedä kumpi on surullisempaa, se, että köyhiltä leikataan, vai se, että Sipilällä oli riihen paras käsiala. Sipilä voisi opetella tekstausta, mutta edellinenkään koulutuslupaus ei pitänyt. Taulussa luki muun muassa kikyn taivutus, budjettiriihen viinat sekä ohjeet, miten kaurapuuroa ja makaronia voi syödä ruokaympyrän mukaisesti, eikä kyseessä ollut kuin vasta taulun ensimmäinen sivu. Joka vuosi hallituksen täytyy löytää täydellinen tasapaino riiston ja sorron välillä. Päätettiin mitä tahansa perästä seuraa aina loputon määrä kritiikkiä, johon verrattuna Happoradion tästä meni nyt makuukommenttikin oli informatiivinen ja rakentava. Kyllä Sipilän on helppoa opintotuista leikata, kun hänen omat lapsensa ovat joko jo valmistuneita tai mullan alla. Kyllä lahjaveroa pienennetään, että poliitikot voivat ottaa vastaan entistäkin suurempia lahjuksia. Kyllä lääkekorvauksista leikataan, kun työttömät ostavat jo nyt särkylääkkeet osamaksulla. Onneksi tasa-arvoisen avioliittolain ansiosta myös miehillä on pian mahdollisuus taloudelliseen turvaan naimisiin menon kautta. Avioliittolain muutoksesta huolimatta evankelis-luterilainen kirkko linjasi piispainkokouksessa, etteivät homoparit saa Suomessa jatkossakaan kirkollista vihkimistä tai siunausta. Pappi voi kuitenkin rukoilla homoparin kanssa, varsinkin jos rukoillaan heteroksi kääntymisen hengessä. Siunaaminen on kielletty, koska se on korkeamman luokan magiaa eikä pappien mana riitä homoihin. Muuten kirkolla ei ole aikomusta syrjiä ketään homouden tai minkään muunkaan sairauden perusteella. Kari Mäkisen mukaan kirkko itse asiassa tahtoo palvella homoväestöä aiempaa paremmin. Avoimeksi jää, tarkoittiko Mäkinen tällä strippaavia pappeja vai neonvalaistua homojen hautausmaata. Kirkon jäsenmäärän väheneminen kertoo siitä, ettei kirkko osaa palvella heteroitakaan. Kun jollekin palvelulle, kuten homojen siunaamiselle, löytyy kysyntää, normaalisti siihen vastataan. Ei ihme, että Suomella menee taloudellisesti heikosti, kun edes Evlut-kirkon kaltainen valtion yritys ei ymmärrä markkinoinnin perusperiaatteita. Onneksi piispainkokouksen jälkeen liuta rebelpappeja ilmoitti siunaavansa homopareja kielloista huolimatta. Heistä tuntuu uskomattomalta, miten joku voi olla yhtä aikaa sekä uskovainen että tuomitseva. Rebelpappien mukaan kirkon ei kannata miettiä, miten homokysymys menee Raamatussa, vaan sitä, miten asia menee keskivertoseurakuntalaisen mielestä. Hän ei nimittäin asiaa tarkasta niteestä. Kansa kaipaa aiempaa inhimillisempiä sananjulistuksia, joissa painotetaan, että kirkon ulkomaan apu ei ole kannattava sijoitus ja kusipäisen kaverin kuolemaa on hyväksyttyä rukoilla. Nykyisessä tilanteessa en edes tiedä, millainen homo haluaa kirkkohäät. Fanaattiset kristityt pelkäävät homouden tarttuvan kosketuksessa, homoadoptiossa ja ehkä jopa seksissä homon kanssa. Asiasta väännettiin uusinta kierros myös eduskunnassa, jossa todettiin, että miehen ja naisen välinen avioliitto on kaikkein tasa-arvoisin, koska siinä on tarkka 50-50 sukupuolikiintiö. Tämä on hyvä esimerkki siitä, miksi sukupuolikiintiöt eivät toimi. Yhdysvalloissa kukaan ei tiedä, seuraammeko Hillary Clintonin nousua presidentiksi vai laskeutumista hautaan. Syyskuun 11. päivän muistotilaisuudessa Clinton sai sairaskohtauksen, jonka vuoksi 3 turvamiestä kantoi Hillarya, 2 loi elonmerkkejä heiluttamalla hänen käsiään ja 6 turvamiestä yritti estää tapahtuman tallentumisen videolle. Rauhalliset turvamiehet näyttävät siltä, että kyseessä on tavallinen käytäntö ja että Hillary heitetään vedon loppuessa normaalistikin autoon kuin kumiukko. Videon perusteella vartijoiden ei kannata syöksyä luodin eteen, vaan antaakseen Hillarylle pari kuukautta lisää elinaikaa. Clintonin mukaan kyseessä oli pieni keuhkokuume. Hän kyllä ilmoittaa sairaudestaan etukäteen sitten, kun hänellä on sydäninfarkti tai jotain muuta vakavaa. Hillaryn tehdessä kuolemaa Trumpin kannattajat ottivat tilanteesta kaiken ilon irti. Jos Clintonin jalat pettää, hänestä tulee samanlainen idiootti kuin Stephen Hawkingista. Hillaryn tukijat puolestaan vakuuttelivat, että puoliksi maatunut Hillaryn ruumiskin on parempi vaihtoehto kuin Trump. Meno presidentin vaaleissa on kuin vanhainkodissa, jossa kiistellään, kenestä aika jättää seuraavaksi. Ehdokkaiden terveystietojen on arvioitu jopa ratkaisevan presidentin vaalit. Itse olen jo sijoittanut amerikkalaisiin betonifirmoihin. Sauli Niinistö kommentoi tapausta, että hän kyllä julkistaisi terveystietonsa, mutta ei tahdo olla enää yhdessäkään psykologian oppikirjassa. Miehensä surmaan syyttömäksi todettu Anneli Auer sai valtiolta yli 500 000 euroa kärsimyskorvauksia. Petepoliisi Seppoakin harmittaa, että lähti toisen matkaan. Annelin tutkintavankeusajasta maksettiin poikkeuksellisen suuret 800 euron päiväkorvaukset, mistä huolimatta on halvempaa riistää vapaus Annelilta kuin delfiiniltä. Korvaussumma on Suomen historian suurin, sillä kolmoissurmasta epäilyn Nils Gustafssonin päiväkorvaukset olivat vain 700 euroa paljousalennuksen vuoksi. Auer itse ei silti ollut korvaussummaan tyytyväinen. Mikään määrä rahaa ei voi korvata hänen kärsimyksiään, joten hän vaatii lisää rahaa. Auer vie asian luultavasti hovioikeuteen asti, koska hovioikeus on ennenkin korottanut hänen tuomioitaan. Sivutulonaan Auer myy uutuuskirjaansa, joka paljastaa murhaajan nimen. Useimpien mielestä jo kannessa.
Koko Ulvilan surman poliisitutkintaa on syytetty epäonnistuneeksi, sillä tavallinen kansalainen tietää tutkimattakin, että Auer on syyllinen. Jos Anneli itkee, hänen omatuntonsa kolkuttaa, ja jos Anneli nauraa tai ei itke, hän on kylmä psykopaatti. Murhayönä Annelin kotikin oli niin paskainen, että elinkautisen voisi antaa jo siitä. Esimerkiksi asunnon nurkista löytyi hiirenpapanoita, elleivät olleet keskusrikospoliisin jättämiä. Auer itsekin myöntää luottamuksensa poliisiin menneen. Annelin vapauttaminen ja suurehkot korvaukset sotivat internetin suoraa demokratiaa vastaan. Syyskuussa seuraavaksi puhuttiin Otanmäen surmatapaus. Yleensä kun tappo tapahtuu pienessä taajamassa, paikalliset taivastelevat, ei uskoisi, että näin pienellä kylällä voi tapahtua tällaista. Mutta koska Otanmäessä on vastaanottokeskus ja taposta epäiltynä ovat 2 irakilaista miestä, paikalliset taivastelivat, pitihän se arvata. Entinen poliisiylijohtaja Mikko Paatero varoitti, että turvapaikanhakijat saattavat järjestäytyä askartelu- ja pyörän korjauskerhojen lisäksi rikollisjärjestöihin. Rikos voi alkaa tuntua kannattavalta, kun jurot suomalaiset eivät katso silmiin, kysy kuulumisia tai puutu muutenkaan toistensa tekemisiin. Suomen ilmapiiriin on raskasta sopeutua, kun tulohaastatteluissa pitää näyttää alaikäiseltä ja baarijonossa täysi-ikäiseltä. Välimeren ylittämisestä johtuva terhiläg voi edelleen painaa. Samaan aikaan Suomi ensin mielenosoituksessa huudetaan, että pakolaiset tulevat laskottelemaan meidän rahoilla ja viemään meidän työt. Rajakit muistuttavat, että niin kauan kun Irakista löytyy edes yksi turvallinen perunakuoppa, ihmisiä voi lähettää takaisin. Tämän tietää myös maahanmuuttovirasto, jonka mukaan ristiriitaisen tiedon varassa ja kiireellä tehdyt turvapaikkapäätökset menevät usein arpapeliksi. Kuun alussa viraston työntekijät syyttivät, että paine hätäisiin turvapaikkapäätöksiin tulee hallitukselta asti. Juha Sipilä kiisti väitteen, sillä hallitus ei vaadi hätäisiä, vaan nopeita turvapaikkapäätöksiä. Mahdolliset virheet korjataan sitten valituskäsittelyissä. Maahanmuuttovirkailijoiden työn on arvioitu olevan henkisesti erittäin kuormittavaa. Jokainen ymmärtää, että kielteisen turvapaikkapäätöksen antaminen hengenvaarassa oleville ihmisille hatarin perustein voi viedä yöunet. Jokainen rajakkikin myöntää, ettei nukkuisi, jos antaisi myönteisen turvapaikkapäätöksen liian kevyesti. Siinä missä rajakkeja kuvaava kappale voisi olla Elinoran Leijona kuningas, Suomen vastarintaliikkeelle sopisi tunnusbiisiksi Poika ei tullut kotiin. Vastarintaliikkeen jäsenet pahoinpitelivät Helsingin asema-aukiolla järjestöä kritisoineen miehen, joka ilmeisesti kuoli saaminsa vammoihin sairaalassa viikko myöhemmin. Poliisi ei kyennyt estämään pahoinpitelyä, koska ei nähnyt mitään turvallisuusuhkaa. Syystuuli puhalsi, ihmiset riensivät menoihinsa ja uusnatsit seisoivat liputtanassa jakamassa esitteitään. Jälkikäteen voi viisastella, että poliisien olisi pitänyt tietää, ettei vastarintaliikettä voi päästää ulos ilman ylimääräistä säpinää. Järjestön jäsenet varmasti vilpittömästi ajattelivat, että lehtisten neki kasvaa, kun hakataan yksi ruumis makaamaan viereen verilammikon keskelle. Uusnatsit tunnetaan ihmisinä, joiden paskalapsuus ei ota päättyäkseen. He ovat juuri niitä, joiden vanhemmilla ei ollut varaa ostaa GTAta, joten lapselle annettiin haulikko. Siinä missä Soldiers of Odin ja Finnish Defense League vakuuttelevat olevansa ei-rasistisia järjestöjä, vastarintaliike vakuuttelee olevansa ei-terroristijärjestö. Silti juuri näillä ei-rasistisilla ei-terroristijärjestöillä on kaikkein väkivaltaisimmat nimet ja symboliikka. Vastarintaliike selitti nettisivuillaan pahoinpitelyn olleen itsepuolustusta ja että natsipotkun virittäminen vaatii vähintään 10 metrin vauhdinoton. Ei tässä mitään väkivaltaa ihannoida, muuten vain kuvattiin pahoinpideltyä uhria järjestön mainokseen nettiin. Asema-aukion tapahtumien jälkeen poliitikot vaativat yksi toisensa perään, että väkivaltaiset äärijärjestöt pitäisi kieltää, mikä on mielenkiintoinen vaatimus, koska väkivaltaiset äärijärjestöt ovat olleet kiellettyjä jo vuosikymmeniä. Yhdistyslain mukaan järjestön ei tarvitse olla kuin hyvien tapojen vastainen, että se voidaan lakkauttaa. Tällä perusteella edes miljonääriäidit eivät saisi järjestäytyä. Syyskuun viimeisenä viikonloppuna järjestettiin useita rasismin vastaisia mielenosoituksia ympäri Suomea. Valitettavasti en itse päässyt paikalle, koska en halunnut mennä. Minulla ei ole mitään ihmisoikeuksia vastaan, mutta en jaksa lähteä puolustamaan niitä, jos voi jäädä kotiin katsomaan epäonnistuneita parkour-videoita. Olin kuitenkin sen verran hengessä mukana, että vilkaisin live-lähetystä, totesin, ettei mikään paikka ollut tulessa ja lopetin katselun. Olen perinteinen yhteiskunnallinen vaikuttaja, joka kirjoittaa paikallislehden tekstaripalstalle, kun tahtoo todellista muutosta. Tavallisena kantasuomalaisena meikämanne kohtaa elämässään muutenkin rasismia ainoastaan videoiden ja uutisten kommenttiosioissa. Ja uutisilla tarkoitan joka ikistä uutista internetissä. Vaikka uutinen käsittelisi City-kaneja tappanutta virusta, sekin on maahanmuuton syy.